Haista vittu! Ota toi mun ferkkula aina, että pääst kotiin, mutta ois kiva, kun sä palautat se sit, kun tuut hakee autos ja tankki, ois kiva, kun tois täällä tosiaan. En mä tiedä, onks sulla varaa tankata, siihen menee 70 litraa bensiini, se maksaa. Mitä se Teimolla maksaa nykyään? Kaikki persettä myöskin. Vittujen kevää! No, ei jaksa kattoo sun naamaas. Mut en mä jaksa. Elämäni leipää kannan syvissä. Ruokaa tuotan kenelle kukkasia on. Rauhaa. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Kuulepa, nyt ois oikein sisun näköinen homma tässä. Pitun dorka! Onpa hieno kiitoksia ja tervetuloa uudelleen.